Värihirviö heräsi hämmentyneenä, eikä hän ymmärtänyt miksi. Hänen tunteensa ovat sotkussa. Nyt täytyy selvittää sotku ja laittaa tunteet takaisin oikealle paikalleen. Auttaisitko häntä? Tunteiden värit. Peli 2-5 pelaajalle 4 vuodesta eteenpäin. Yhden pelin kesto noin 20 minuuttia. Tunteiden värissä kaikkien pelaajien pitää yhdessä auttaa värihirviötä keräämään kaikki tunnemerkit pelilaudalta ja laittamaan ne takaisin oikeille paikoilleen. Pelin alussa purnukat sekoitetaan keskenään ja asetetaan kumpaankin hyllyyn 4 kappaletta siten, että niiden reikäpuolet ovat eteenpäin eivätkä taustapuolten värit näy. Pelaajan vuorolla pelaaja heittää noppajat. Jos tulos on 1 tai 2, niin pelaaja siirtää värihirviötä. Jos tulos on spiraali, hän voi mennä mille alueelle haluaa. Ja jos tu heittää tytön, niin silloin pelaaja siirtää tytön samalle alueelle, jossa värihirviö on. Tyttö auttaa värihirviöitä sotkeutuneiden tunteidensa kanssa siten, että pelaaja voi kääntää yhden monivärisen sotkeutuneiden tunteiden purnukain takaisin piiloon. Kun värihirviö lopettaa liikkeensä alueelle, jolla on tunnemerkki, niin vuorossa olevan pelaajan pitää kertoa muille pelaajille, mikä saa hänet tuntemaan alueen värejä vastaavan tunteen. Se voi olla esimerkki jokin tapahtuma, muisto, esine tai hetki. Kun pelaaja on kertonut, mistä tunne johtuu, hän valitsee hyllyltä yhden purnukan ja kääntää sen ympäri. Jos purnukka on samanvärinen kuin alueen tunnemerkki, pelaaja laittaa tunnemerkin purnukan sisään ja asettaa purnukan takaisin hyllylle siten, että kaikki näkevät, mikä tunne purnukassa on. Pelaajat voittavat yhdessä, kun he auttavat värihirviötä laittamaan kaikki 5 tunnemerkkiä oikeisiin purnukoihin ennen kuin näkyviin tulee 3 moniväristä purnukkaa. Mikä olikaan sinun tai hirviön väri tänään?